Nyt alkoi. Me ollaan ton mun kaverin kanssa. Saanko kuvata? Okei. Irti. Nää menee sinne nettiin. Joo, ei sitä kaikki näe. Vilman kanssa menossa viemään näitä koiria pihalle. Kyllä. Ja Vilma on aikaisemminkin esiintynyt blogissa, tosin ei kuvissa. Nimellä Vilma, mikä se on? Vilimi. Ja nyt me mennään sinne. Näitten kanssa kävelee johonkin ja tossa meni taksi. Kumpaan suuntaan lähetään? Mennään vaikka tonne. Okei. Tää on Siiri, kuten joku saattaa muistaa. Ja toi tossa vieressä, toi valkoinen mötkäle, on Mooris. Ja rauha. Vilmakin. Joo. Hauska. Mä vaan kuvan kuisnauota. Pokka nämä kaikki menee nettiin. Joo, niin menee. Ei vaan pysty mä leikkaan tätä. Hyvä. Kaikki huonot kohdat pois, jos sä Joo, kaikki pellit. Mä näytän nyrppää tänään. Me mennään tän jälkeen viemään ulos semmoista yhtä terrierisekoitusta, jonka nimi on Tara. Mut siellä me ei voida viedä kovin pitkään, koska sille tulee kylmä. Se on vielä ihan pentu. Ja muutenkin se ei vielä oikein jaksakaan. Vilma, otatko sä välikamera? Mua ei saa kuvata. No. Onko hankala? Ei. Koita pikkusen katsella, että sieltä näkyisi jotain niistä koirista. Joo, mä katon sille. Niin meni. Ai joo. Meillä on vähän sekoilua täällä tällä hetkellä. Me ollaan näin haunituksi. Mutta onneksi siitä videosta voi leikata pois ne kohdat, mitä te ette ihan välttämättä halua nähdä. Kyllä, ja se on todettu asia. Mitä sensuroituja ja erittäin kauniita kohtauksia. Kyllä. Niitä aivan maagisia kohtauksia. Miksi mä vaiskuttelen koirille? Se on hevosille pitäis vaiskuttaa. Joo, teit. Sano vielä prrrr! Ei se niin, tässä voi olla yksi koira, niin mä vähän narua ja sitten me vaihdetaan vasta kotiin. Sitten on pakko vähän viskasta. Joo. Kaikkia koiria. Kato reetä. Joo. Joo, ei siinä ollut. Me vaihdettiin nyt kameraa. Joo. Ja nyt me vaihdetaan koiria. Kyllä. Vilma antaa mulle tosta Mooriksen ja mä annan sille tän mustan otuksen. Joka nimi on Siiri. Otaks sitä? Joo. Vai. Mennään. Sitä rupes jännittämään. Kyllä. Paineita. Täks! Ei! Ojotako vähän? No kun odottakaa nyt! Odota herran. No kun mä sekosin tohon naruun. Ota nyki! Toi meni YouTubeen. Mooris! Ei vaan se on kuuro. Tai ainakin osittain kuurokoira. Sillä on nimi ja sit sitä kutsutaan Mooriksi. Se ei tiedä omaa nimensä. Mut sitä kutsutaan myös Mortiksi. Ja Vertiksi ja Purtiksi ja Mortiksi ja Mortteliksi ja... Hauskaa. Ja sit on Siiri, Hiiri, Miiri, Niiri, Siri. Ja niin edelleen. Kiitos. Sintti. Sintti on aika yleinen. No Mortti ja Sintti. Tumppi. Ja toi on sit Tumppi. Joo. Just siellä. Hui! Eikö Mooriksen nenä? Joo. Mortti! Siiri! Tule! Tänne näin. Niinpä, se on sika. Siaksikin kutsuttu. Puikelo muikelo. Hei, nyt mä vasta idean keksinkin. Mitä? Kun sinä astelet kummitustalon sisään. Hei. Ei vaan. Veera spookia ja kriipiä ja kaikkea kamalaa.
Tässä ovat Vilman irtoilevat hiukset. Ja tässä poski. Joo. Kuvamateriaalia hiuksista ja postista. Totta kai. Mulla on niitäkin. Tärkeetä. Mulla on niitäkin silmästä ja turvasta ja sieraimesta ja harjasta ja ottaharjasta ja hännästä ja takaa ja estä ja sivulta ja toiselta sivulta ja vinosta ja Pöljenteri kaivaa nyt maata. Tulee pitkä videopostaus. Mä oon käytetty jo 7 minuuttia. Ennätys. Totta kai. Näin Läskipiaska! Näin meidänkin. Ehkä me Vilperi. Olet. Ai joo. Kuka on Vilperi? Toi. Ei se oo mikään helvetin Vilperi. Se on Ois Sintti. Nyt tää kamera taitaa olla vähän niinku väärinpäinkin. Joo, profiili. Tulee mielenkiintoista kuvaa, kun meillä kauan. Näin kuvamateriaalia nenästä kiinnostavaa. Ja silmistä ja suusta. Ja joka paikasta. Ja puhtaista hampaista. Mene maarees! Vilma. Ehkä emme kävele näiden kanssa ihan sitä 4 kilometriä. Nyt on vasta päivä. Koska ei se sinällään olisi mikään ongelma, mutta jos mä jotain ehtiä vielä viemään Tarakin, niin Niin. Niin muuten me voidaan mennä Taralle potkukelkalla. Oi oi. Koirilla on istua. hienoja kyllä. Auto! No tän on sivussa, tätä ei tarvitse vetää. Älä, se voi hypätä autolle. Se on vähän hullu välillä. Joo. Ilma veti, kun toi näyttää viittä toi rek, Joo. niin sitten lopetetaan ja käännetään. Okay. Joo. Joo. Sitten kävelään takaisin samaa tahtia ja sitten meillä loppuu muistikortti ja sitten meidän täytyy ottaa uusi. Otaks muuten koiran vaihto? No. Joo. Irrota omasta pististä. Mikä toikin oli? Se oli niinku kesken. Pöhjöne! Maareksen uusi nimi aina. Onko? Siiri, vedä! Hyvä nyt Siiri vedä. Yritän nyt kuvata niin, että helvetin koira näkyy siinä. Joo. Älä näe. Koska tää on aika helvetin tylsä video muuten. Ja vaikka oikein kyllä ääsin Älä kuole. Siinä oli verran hiukset, hyvät ihmiset. anteeksi kaikille. Mutta kun Mooris yritti kampata mut, tai siis Joo, niin yritti sinä sekoilit. Mooriksen, no kun mä kompastuin Mooriksen naruun. Ok. Joo. No niin. Ei tehty kuvaa benchihyppyä. Mutta sä sanoit, että sua ei saa kuvata. Niin sanoin. Joten. Saa kuvata, mutta nettiin niitä ei saa laittaa. That's what she said. Mene. Jyri lakas. Se on tyhmä koira. Tämä on jännä. Ei mua haittaa. Nyt luento koirien historiasta. Siiri tuli saatana. Auto. Menkää vähän mun ohi. Spurtti ja versti. Meinas vilkkääntyy jo 30 sekuntia sitten. Steady! Go! Sieltä ne tulloo. Alamäki alas. Ylämäki ylös. Hyvä. Mitä se näki? Äkkiä se tänne. Irti. Näki jotain. Eikö se haistavaa? Käännytään vaan. Ready, steady. Hintura! Siiri, mennään kotiin. Mikä se pelaa
aivan. Anna nyt otuksen nyt hetken tuijottaa. Siri! Se vittua tää näkee tuo ryteikössä. Kuvata joku päivä viikolla. Ei jaksa. Hehe hömppä. Rahto! Päästä nyt. Joo. Ja vaihtoliia. Et sä voi sitä irti pestä, pöljä. Mulla on ja. On jakaa Siirin kanssa tänne. Joo. Se ei luota suhun vielä niin paljon, että se ei hätäilis. Joo, me tehdään nyt yksi testi. Eli päästä irti! Hihna irti! Päästä se vapaaks! Siiri! Tänne! Joo, pysy koko ajan sen kannoilla. Jos se lähtee johonkin, niin